Tervetuloa Jutulle Kommentiketssä uuden videon pariin. Tässä videossa maalataan eteisen seinät sand-ruskea. Ja sitten myös tehdään sillä viisi, että laitetaan tällä maalilla nyt sitten nämä istuinosat ja sitten toi selkänoja-osuus ja testataan, tuoda ne tänne miltä ne näyttää. Niin sitten päästään tässäkin asiassa eteenpäin. Ne tuolit on ollut nyt pari viikkoa tuolla autotallissa ja meillä loppuu istumatila. Me ollaan tyyliin syöty seisavilta täällä. Mennään pesemään auto, käydään töissä. Sitten sen jälkeen haetaan maalia ja ruvetaan hommiin. Paitsi että Suomi-Ruotsi peli alkaa pukkaa päälle, niin katsotaan mihin se venyy. Mutta nyt liikkeelle. Aika hieno talvi ollut kyllä. Äskenkin eilen sato lunta aika reilusti. Ja nyt on taas joku 15 pakkasta. Hyvin lähtee. Tuossa näköjään kaveri kävi vähän jarruja asentamassa. On mennyt työkalut kyllä hyötykäyttöön, kun tässä on monet rempat tehty jo. Jätetään se tuohon nyt, kun ei ole avaimia tuohon. Piti tässä matkalla käydä katsomaan, miten PTV Gym Espoo edistyy, mutta ei näe ulkoapäin vielä mitään. Ei tiedä milloin avataan, ei ole mainoksiakaan ikkunassa. Mulla loppuu helmikuun loppuun, niin toi salikorttia pitäisi sitten ottaa jatkoa johonkin, mutta olisin tuonne halunnut mennä, mutta en tiedä milloin se auki. No siellä ovessa lukee motopesu suljettu toistaiseksi, huolto tilattu, pahoittelut aiheutuvasta vaivasta. Tää on kyllä sama joka paikassa, siis jos yrität täyttää renkaita ilmaan, niin ne on aina hajalla kaikkea. No ei siinä mitään, lähdetään töihin sitten ja pestään auto sitten kesällä. Ei muuten yleensä ole koskaan aikaa tolleen käydä huvikseen katsoa jonkun salin valmistumista tai muuta. Niin kuin työpäivän aikana, kun aina niin minuuttiaikataulu yleensä on hirveä kiire, hyvä, että kerkee kusella käymään missään, niin ihan kiva tuolla vissiin. Oli mies flunssa on meinannut pukata vähän, että se on nyt helpottuu jo pari päivää oli vähän semmonen voimaton olo ja hirveän helposti niin jäis vaan lorvimaan ja ei tee mitään ylimääräistä. Vaikka voimat on tullut takaisin, mutta nyt taas niskasta kiinni itseään ja ei muuta kuin kuvaus- ja maalaushommiin. Töitä tehty ja nyt pilteamaan matkan varrelta. Koira oksentaa, kato sydämen muotoinen tai jopa omena. Nam. Tässä samalla laitetaan ruokaa, eiks niin? Tehdäänpä paella. En oo ite tehnyt paella, mutta laitetaan kana, chorizo ja sit näitä kamppeita. Sen lisäksi, että olen kätevä keittiön ulkopuolella, olen myös kätevä keittiössä. No ei vaan. No niin, eka erä pelattu. Suomihan johtaa hienosti 2-0, mutta tämmöstä tästä paellasta nyt tuli. Ihan tosi hyvän näköistä settiä, niin maistellaanhan nyt sitten. Maistuuko se miltään? On kai sen pakko maistua, kun chorizo makkaraa ja kanaa. Chili, kerma, kastike, tomaattimurska, valkosipulia. On hyvä. Potkii, oho. Mullahan loppuu luovuus ihan täysin siinä vaiheessa, kun me astun kauppaan sisään. Ei niinku keksi mitään ruokaa voisi tehdä muuta kuin niitä, mitä on tehnyt. Mä oon kanaa ja riisiä syönyt. Ja riisiä ja jauhelia syönyt 20 vuotta tässä nyt. Niin. Mutta nyt on semmonen homma, että on taistelu laihuutta vastaan. Pitää syödä paljon ja semmoista mielekästä ruokaa, mikä olisi kohtuu terveellistäkin. Niin. Mä koitan siihen panostaa. Täällä onkin jääkaappi aika hulppean näköinen, kun on ostettu kaiken maailman settivitoset tänne.
Huomenta vaan esimaalattiin eilen. Yksi ja nyt. Superhyvä. Tää on ihan täydellinen. Tää on just sitä mitä me halusin. Toki tää ei oo ihan sama kuin tää. Mutta sehän... Eli eilen illalla vedin vaan tommosen nopean suihkautuksen Tää tuohon. on ihan superhyvä. Sitä paitsi se on yllättävän tasaisesti mennyt. Vähän tommosia läikkiä. Mitähän se sitten tähän? Tässä näkyy niin kivasti toi puun kuvio, mutta tässähän on niin paksu kepas. Niin tässä näkyy. Tää on just... Kyllä tässäkin näkyy vähän. No katsotaan mitä. Tää on ihan super. Eli tää oli se vanha pensselimaali ja tää on nyt uusi spraymaali, minkä vaimo osti eilen ja pyyhkäsi sen. Tää on hyvä. Aika hyvä. Pakko, kun siis tässä näkyy just nää syyt. Tää oli joku peltikattomaali, mutta se kävi myös puulla. Niin olikin muuten. Niin. Mutta kun se oli se oikea sävy oli tärkeä. Toi on nyt oikea sävy. No niin, nyt kun on löytynyt toi sopiva väri, oikea sävy, niin katsotaanpa paljon toi meneekin on. Niin vaimo on tuolla liikenteessä jo, niin se käy hakemassa lisää maalia sitten. Mutta tosiaan niin tässä on nyt kuulemma se oikea väri, niin vedetään tuohon vielä reunat maalaten ja sitten vedetään toi runko tosta kanssa maaliin ja katsotaan mihin maali riittää ja sen mukaan sitten tuolien lukumäärän mukaan sitten maalia lisää ruvetaan hommiin. Meikäläinenhän investoi tämmösen maalausmaskin nyt Piltemasta. Ja ostin tämmösiä yhdistelmäsuodattimen AIP3. Pitäisi suodattaa hyvin noi spraymaalit ja ei mene sitten keuhkoihin. Tällaiset päässähän ei osa kulki tuolla kun korona oli niin kaupassakin. No nyt ei vissiin ääni sitten enää kuulu, mutta miten tää tulee? Tää tulee takaraivolle. Kato, sehän ihan kiristyy. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Joo. Kävi pihalla nappaamassa pikkukuvan tuohon YouTube-videoon, niin sen jälkeen kun mä ravistelin tätä samalla, niin sen jälkeen mä ravistelin tätä puhelinta vähän aikaa. Joo. Maalaten. No niin, tässä on nyt suihkuteltu spraymaalia ja tuolle on niinku viimeinen pinta saatu 2. Ja sitten tässä on laitettu eteiseen tämmönen naulakko, jotta saa niinku vieraat laittaa takit tähän. Ja on muuten hyviä proppuja nää Fisheri Duo Power. Ja tosi hyviä. Kyllä pysyy jos joku kysyy. Näin se menee. Täällä muutenkin porailtu, nimittäin piti tämmöisiä peppuja, koiran peppuja asentaa. Et saatiin reput lapsille seinälle, että ne olisi jossain muualla kuin tuossa oveessa sille, että siitä kompastuu. Aika hauska koiran peppu. On muuten painava reppu, herra jestas. Täällä on long champit sitten pepun nokassa. Oot sanoit, että ne on niinku semmosia koiran peppuja on noin. Kato kun on hauska. Dinkeli donkeli. Moro. Joo, sä olet köpö. Kova duuni on rahaa. Mistä se on se jalusta? Ei, onko se jalusta?
Voimanamea. Kaadoni araa. Ei muuta kuin maanlomma. Sitten teipataan koko mökki. Tämä on tärkeä vaihe. Koska tämä on tärkeä. Pohjatyöt on maalauksessa tärkein. Koska jos ne on tehty huonosti, niin sitä ei korjaa hyvällä maalauksellakaan. Tee Juuso. Välineenä toimii penseli. Otetaan noin rajat, nurkat tuolla ja sitten tämmönen isompi telapetteli. Telapper. Pelittää. Kato, aika legendaarinen. Tää on ollut sieltä aitamaalin sekoitushomma, mutta rustan maaleihin, rustan sävy. Rustalla on ihan ok maalit. Maalihan maksaa niinku parhaimmillaan aivan älyttömästi ja mä tiedä siis varmaan toi mielipide seinän väristä muuttuu useammin ennen kuin toi että maali ei muka kestäisi tarpeeksi pitkään. Niin. Mitä tää on tää väristä? Niin. Hassu, että se on keltainen jotenkin. Keltaista. Tää ei se ole hassua, mutta tää näyttää edelleen vähän hassulta tää väri. Mutta sieltä rustasta myös se koalasävy voisi koalasävy. olla toinen. Tää sand ja se koala. Se koala ja sand. Mutta ei meillä ole enää yhtään pintaa oikein maalta. Ei, se on koko talo maalattu kohta jo sisältä. Mehän kun muutettiin tänne, niin aloitettiin heti makkarit ja olkkari ja sitten toi käytävä tosta ja tää eteinen ja maalattiin heti. On se ihan oikein muoli. No niin, nyt on saatu maalattua. Tää pari kertaa on maalattu ja ihan kiva. Kyllä siitä tulee hyvä aina telalla kun maalaa. Niin, nyt sitten mä poistan huomenna nämä teipit vasta. Saa kuivua ihan täysin rauhassa toi, ettei se lähtee repeilemään toi maali tosta, vaikka mä vedän kyllä veitsellä tuosta viivat. Mutta sittenhän eteiseen tulee tämmöset uudet kenkähyylyt, että tää oli vähän epäkäytännöllinen ennen. Tässä oli semmonen tämmönen tornisetti. Toi oli tosi... Se vie tilaa ja sitten se oli semmonen hutjakka ja se ei ollut oikein kätevä, kun sitten päälle jos laittoi märkiä kenkiä, niin se valutti niiden alla olevia kenkien päälle, mutta tästä tulee nyt sitten 2 settiä silleen tuohon ilmaan ja sitten limittää toiset 2 tuosta alkaa niin kuin ne 2, että se tulee vähän tolleen noin. Niin, mutta nää saa joko 4 tai 2 ruuvilla laittaa kiinni, niin ei muuta kuin reikää taas seinään niin vimmatusti, niin siitä se valmistuu. Sitten se jo molemmat sitten avasit tietysti. Joo. Totta kai. Mutta eihän tää voi mennä. Eihän tähän mahu kuin 1 tähän katkaisijan alle. Koska sittenhän mitäs se menisikin 3 tälleen, kato limittää.
Suojaa kuulosi. Yllättävän hyvä kamera. Vähän liian syvälle. Tadaa! Se on siinä. Ne olikin ymmärtänyt väärin, ne tulikin tälleen L-muotoisesti. Niinku väärinpäällä. Se on siinä. No niin, täällä on vielä tää koko lattian maton. Koko lattian maton. No on se koko lattian matto tähän kohtaan. Asennus onpa hyvän tuntunut jaloissa. Tulee semmoista tilan tuntua heti tähän. Ja teipit on revitty pois. Ja nyt pitää tää vielä leikata, sössiä tää matto tähän paikoilleen. Ja Se ei onneksi ollut kallista. niin et voi leikellä vaikka huikseen vähän. Ei voi. Virallinen ulvoja. Eiku valvoja. Vettä korva. Onko se vettä korvassa? Onko? Onko vettä korvassa? On sille. Se kallistelee päät. Sähän sen tiedät, kun sä oot näitä asendellut näitä mattoja. Tää on siis vino tää lattia joka suuntaan, kun tää on vanha talo. Ei sekään ei mene joka puolta yli. Kumpi on tärkeämpi, tää vai toi? Ai tärkeämpi? Niin. Tää. Tänne ei mihinkään kiviä tiputtu. Tän mato on silleen päin, että laittaa väärinpäin, että tää on niinku vajaa jo valmiiksi. Tästä suunnasta leikkaa sitä ylijäämäpätkän tuohon, jos se vaan riittäisi. Niin. Riittäähän se. Tällainen sitä nyt tuli. Saa nähdä mennäänkö tällä vai käykö vielä hakemassa uuden, mutta olisi ollut ihan kiva, jos olisi on yhdestä palasta tän tehtyä, mutta no, jos siihen laittaa vähän liimaa, niin käydään katsoa niitä tuoleja, mitkä tehtiin. Nyt on mustan näköinen. Valitettavasti. Ei siis oikein istu tänne. Ei. Tykkään kyllä niistä värinä, mutta ei ne on liian tummat. Niin, no minun silmä kyllä sanoo, että se ei ole lähelläkään Että... Niin, se ei olisi haitannut, mutta tavallaan se, että se on niinku tässä pöytää vasten se näyttää mustalle. No pöytämaalattava kanssa. Kyllä se silmä siihen tottuu, kun pidetään pari viikkoa ne tossa. Niin. Tällainen siitä nyt tuli oikein toimiva.
tuli lisää tilaa ja pysyy kaikki kengät järjestyksessä. Tää ei ole niin ahasta eteinen. Ja matonleikkaus oli yllättävän vaikea, se olisi voinut mennä vähän paremmin, mutta kyllä se tuossa menettelee nyt. Ja ei siinä mitään. Kiitos, kattelit videoa, pistä kanavaa tilaukseen, kommentoi jos jotain kommentoivaa ja tykkää jos tykkäsit. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!